Katsotaan, miten Kuopiossa, miten kouluympäristönä edistää terveyttä, turvallisuutta ja toiminnallisuutta. Ja tässä on tehty valtakunnallista yhteistyötä pitkään oppimisympäristöjen kehittämisessä. Ja nyt sitten Kuopion esimerkin kautta, sitten, että miten koulu voi toimia tämmöisenä aktiivisena ympäristönä. Ja Tanja Karpasta, tilahallintopäällikkö Kuopion kaupungista, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Siirryn heti tänne keskemmälle puhumaan, niin näen teidät kaikki paremmin. Ja nyt kun teillä on tämmöinen liikuntatuokio ollut, niin olette varmasti kovin virkistyneitä ja valmiita kuuntelemaan tätä iltapäivän toiseksi viimeistä esitystä. Täältähän mä saankin näitä varmaankin eteenpäin. Tuossa on siis aihe, ja tätä aihetta voi lähestyä todella monesta eri näkökulmasta ja vielä monista lukuisista lähtökohdista. Ja mä oon valinnut tähän muutaman näkökulman, ja tietysti kun tuota tilaa varsinaisesti ja käyttäjäkeskeistä tilasuunnittelua edustan, niin minun näkökulmani tähän on aika tilakeskeinen, mutta ei suinkaan niin, että me käytäisiin nyt täällä läpi koulurakennushanketta, mutta mä ajattelin, että mä otan tähän kuitenkin pari käytännön esimerkkiä taustalle, niin on helpompi valottaa näitä monimuotoisia tavoitteita monimuotoisille käyttäjille ja oikeastaan kytkeä tämä esitys näihin tämän päivän puheenvuoroihin. Mä oon tuossa kirjoitellut kauheasti muistiinpanoa, että voiko mä muistaisin kaikki nämä aamusta alkaen sieltä Minnan ensimmäisestä esityksestä, että kuinka nämä kaikki kytkeytyy toisiinsa ja miten koulu ihan käytännössä voisi toimia tämmöisenä hyvinvointia edistävänä alustana ja myös niin kuin vapaa-ajan ja vapaan sivistys- ja kulttuurityön alustana, eikä pelkästään koulutoiminnan käyttöön. Ja tätä me Kuopiossa kehitetään ja on kehitetty valtavasti. Ja täällä on tullut näitä yhteiskehittämisen, joista Sari mainitsi, ja yhteissuunnittelua on kehitetty, niin niistä mä tänään kerron. Ja tässä jos mietitään niin kuin opetus- tai näiden oppimisympäristöjen pedagogista ja niin kuin sitä näkökulmaa ja tavoitteita, niin nyt tämän viime syksynä siis on astunut käyttöön nämä uudet opetussuunnitelmat, OPS 2016, olette varmaan siitä kuullut, en mennä siihen sen syvemmin, mutta se on niin kuin semmoinen suuri tekijä pedagogisille lähtökohdille ja tavoitteille, kun puhutaan koulusta ja oppimisympäristöistä. Että se on niin kuin semmoinen yksi tosi iso ohjenuora silloin, kun kouluja suunnitellaan. Mutta sitten mitä muuta näissä nykypäivän fyysisissä oppimisympäristöjen tai niiden tilasuunnittelussa otetaan huomioon, ja varsinkin nyt kun sote-muutos tulee ja mitä kunnille jää tehtäväksi, niin miten sitä voi hyödyntää, niin tuossa on muutamia esimerkkejä. Perinteisesti jo varhaiskasvatuksen, nuorisopalvelun ja liikuntapalveluiden järjestämistä on tehty kouluilla, ja kulttuuri tietysti siellä kirjastoa ja muita toimenpiteitä, mutta mitä muuta se voi olla, ja sitten miten koulurakennuksen voi nähdä tällaisena erittäin monipuolisena oppimisen, leikin ja liikunnan toiminnallisena alustana, niin katsotaan sitä kohta. Ja jos pitäisi kiteyttää yhteen lauseeseen, että mikä niin kuin tämmöinen olennainen tavoite voisi olla, kun suunnitellaan uutta oppimisympäristöä tai koulua, niin yksi sellainen iso tavoite voisi olla, että se tukee oppimisen iloa ja liikkumisen iloa. Et siinä sitä tavoitetta on, kuulostaa yksinkertaiselta, mutta sitten miten se toteutetaan, niin onkin jo aika paljon enemmän. Ja ennen kuin siirrytään tuohon seuraavaan kalvoon, niin tässä tarveselvityksiä kun tehdään, eli hankesuunnitteluprosessiin se ihan ensimmäinen vaihe, kun lähdetään selvittämään tarpeita ja ollaan jo niin pitkällä, että tiedetään suurin piirtein kaupunkisuunnittelussa, että mihin tämä uusi rakennus tulee niin kuin sijoittumaan ja ryhdytään miettimään eri käyttäjätahojen kanssa, että minkälainen siitä pitäisi tehdä. Ja kokemukseni mukaan, kun olemme valtavasti tehneet työtä sen eteen, että kerätään eri ihmisiä, eri tahoja, puhutaan strategisesta tasosta, substanssista, palveluverkostosta vastaavista ja sitten käyttäjäryhmistä ja siitä edelleen kohti loppukäyttäjiä. Ja kysytään, että no minkälaisia tiloja nyt tarvittaisiin, että ne tukisivat tätä toimintaa.
Ja sitten kaiken sen työn jälkeen, kun on koottu ihmisiä kasaan, niin hyvin yksinkertainen pyyntö on, että terveet ja turvalliset. Ja sitten tässä kohtaa joskus aikaisemmin tuntui, että mä masennun, koska tämä tuntui siltä, että no tämähän me jo tiedetään lähtökohtaisesti, että pitää olla terveellistä ja turvallista, että kertokaa jotain muuta. Mutta nyt kun sitä tarkemmin ajattelee, että tätä työtä on kauemmin jo tehnyt, niin ymmärtää, että se oikeastaan niin kuin sisältää aivan kaiken. Mutta mitä ne sitten on ne yksityiskohdat, niin se on sitten seuraava kysymys. Ja nyt tässä tämän päivän aiheessa, niin nyt kun teillä on ne laput, niin nyt te voitte äänestää, että oletko sitä mieltä, että koulun rakennuksen pitäisi olla terve ja turvallinen. Jos olet sitä mieltä, äänestä vihreällä. Ja jos et ole sitä mieltä, äänestä punaista ja jotain siltä väliltä on keltainen. Eli oletteko sitä mieltä, että koulun rakennuksen pitäisi olla aika, voisiko sanoa, että niin kuin aika lailla olemme yksimielisiä siitä, että terve ja turvallinen on melkoisen hyvä lähtökohta. Yllättävä tulos, että samaa mieltä kuin Kuopion kaikki käyttäjät. Ja seuraavaksi tässä olin ajatellut tämmöistä kysymystä esittää teille, että voisitte hetken vieruskaverin tai vieruskavereiden kanssa keskustella ihan muutaman minuutin, että mistä asioista tämä terve ja turvallinen teidän mielestänne koostuisi. Ja koska olemme kuulleet tänään, muun muassa tänään, että istuminen on epäterveellistä ja suorastaan tappaa, niin kehottaisin vaikka, että käytätte tämän pari minuuttia hyödyksenne ja tehkää se seisten. Ja jos joku vielä kehtaa, niin siinähän voi vaikka vähän pyöritellä olkapäitä tai venytellä. Ja se on nyt sitten ihan teistä itsestänne kiinni, että kuinka hyvinvointia hyödyntävän hetken teette. No niin, kiitos. Ikävä keskeyttää, hyvä puheensorina. Ja yritämme keskeyttää hyvän puheensorina, mikä on hyvä merkki, että se ei keskeydy, mutta jotta pysytään jollakin tavalla aikataulussa, niin lopetellaan kuitenkin. Otetaan joka tämmöisestä, kun tässä on näitä alueita, niin yksi esimerkki ja sieltä sininen kuutio. Se on hyvä, kun saa esittää julkisesti, niin kaikki Merja Olkinuora, Inkoon sivistysjohtaja. No, mua ei kyllä yhtään ihmetytä tämä terve ja turvallinen. Siis kaikki tietää, kun puhutaan homekouluista, niin se terve on tietysti, kukaan vanhempi haluaa laittaa lastansa sellaiseen kouluun, jossa on riskinä, että se lapsi sairastuu. Ja sitten me puhuttiin tässä toisena aspektina tästä terveestä vielä, niin se, että se myös niin kuin edistäisi terveyttä, ja siihen on monenlaista. Se voi olla esteettisesti kaunis esimerkiksi se koulurakennus, ja monella muulla tavalla edistää sen oppilaan hyvinvointia. Ja tietysti henkilökunnan myös. Hyvä, ja sitten siirretään sininen kuutio tuonne ja otetaan vihreällä kuutiolta täältä ryhmästä. Oh. Sari tuolla näyttää innokkaalta Jyväskylässä. Voi ei. Mitä vaan. No niin, otetaan tästä. Vaan oikein. Mä voin sitten. Kiitos. Se, että kun suunnitellaan uutta ja mietitään, niin ainakin Antoni de Mello sanoi, että pitää ensiksi niin kuin havahtua ja pysähtyä. Ja kyseenalaistaa kaikki nykyiset uskomusjärjestelmät. Ja sitten senkin takia sanon, että pitääkö se olla rakennus. Hyvä. Sitten. Tarja Alamattila Kouvolasta ja lisään näihin edellisiin sen, että se ympäristö voisi olla myöskin liikkumaan aktivoiva, eli se koko kouluhuone tai luokkahuone voisi olla sellainen, että siellä ei ole pakko oppilaan istua pulpetin ääressä, vaan että se suunniteltaisiin sillä tavalla, että siellä voi pysyä liikkeessä jollain lailla. Hyvä. Sitten. Kiitos. No niin, näistä aiheista lisää. Eli me saatiin sieltä turvallisesta ja terveellisestä lähtökohtia, ja musta oli kiva, että myös estetiikka otettiin sieltä puheeksi, ja nämä liikkuminen ja sitten tämä tilattomuus, niin me olemme myös palvelualueen johtajan kanssa tätä kovasti miettineet, että missä kaikissa tilanteissa näin voisi olla. Mutta nyt tässä mä keskityn fyysiseen oppimisympäristöön laajana käsitteenä ja siihen, että miten sitä voi muuhunkin hyödyntää tai miten muutkin kaikki voivat hyötyä siitä. Case esimerkiksi mä oon valinnut kaksi meidän tällä hetkellä toteutuksessa olevaa kohdetta, joista toinen on
valmistumassa tämän vuoden elokuussa lähiöön ja toinen valmistuu vuoden päästä maaseutualueelle. Ja niissä on aika erilaiset lähtökohdat noin niin kuin paikan suhteen ja sisällön suhteen, mutta siellä on juurikin tällainen yksi niin kuin yhteinen ajatuksellinen konsepti, jota me sitten paikan erityispiirteiden ja sisällön mukaan niin kustomoimme, jos näin voisi sanoa. Tässä, jos tervettä ja turvallista ympäristöä mietitään, että lähdetään lähestymään, niin kuin, ei nyt ihan avaruudesta käsin, mutta kuitenkin niin kuin hieman kauempaa sieltä koulurakennuksen seinien ulkopuolelta käsin, niin tässä tullaan oikeastaan sinne liikkumiseen, että sen lisäksi, että koulupäivän aikana ja sisätiloissa voidaan liikkua enemmän, että ne tilat ja varusteet ja kalusteet mahdollistavat semmoisen monipuolisen olemisen, niin näkisin, että Suomessa ihan missä tahansa kunnassa olemme, niin meillä on niin uskomattoman upea luonto ja maasto ja ympäristö myös kaupunkialueilla, että sitä jotenkin toivoisi, että keskustelu vielä enemmän painottuisi myös siihen, että miten näitä ulkoalueita ja sitä ulkoympäristöä pystyisi ja kaupunkisuunnittelussa vielä enemmän nostamaan esille, että mitä siellä voi tehdä. Mutta niin kuin saavutettavuuden ja turvallisuuden näkökulmasta, niin mä oon koonnut tuonne nyt muutamia asioita, jotka tietysti koulupäivää ja niin kuin varsinkin pedagogien näkökulmasta, jotka siellä vastuussa ovat ja vanhempien huoltajien näkökulmasta on tosi tärkeitä, että oppilaiden kulkureitit on mietitty tosi tarkasti, ettei mitään onnettomuuksia tapahdu missään vaiheessa. Sama koskee välituntia, liikuntareittejä, saattoliikennettä, koulukuljetuksia, sitten siellä pyörii vielä huoltoliikenne välissä. Tässä tapauksessa, kun meillä on kaupungin kirjasto, eli mikäs tässä on tuo punainen tuolo vielä, tässä on siis rakennus, jos puhutaan enemmän, niin kirjaston, niin sitten siellä on tietysti vielä kirjaston kulkureitit, eli kaikki risteilee päivän aikana samassa ympäristössä. Et se on yksi sellainen niin kuin turvallisuuden ja terveellisyyden ensimmäinen lähtökohta. Sen syvemmälle menemättä täällä, niin meillä on tilanne, eli tässä tapauksessa ei ollut ihan valkoinen A4, että tiedettiin jo, minkälaiseen ympäristöön tämä koulu sijoittuu. Siellä on valmiina jo lähiö ja on valmiina jo kaava ja oli valmiina jo tiedossa. Siis tämä rakennus on tullut korvaamaan entisen koulun, joka peruskorjauksen, tai siis emme peruskorjanneet, vaan teemme uuden uudisrakennuksen vanhan tilalle. Et siinä mielessä niin kuin semmoiset raamit olivat jo olemassa, että tiedettiin suurin piirtein, minkälaiselle oppilasmäärälle ja mitä palvelua, mutta tämä antoi meille tietenkin tilaisuuden miettiä tarkemmin, että no mitä muuta ja miten muuten toimintaympäristö on tässä vaiheessa muuttunut. Sotesta me ei vielä silloin, tämä 5 vuotta sitten käynnistyi, niin me ei niin kuin ihan hirveästi vielä silloin otettu huomioon, mutta nyt kun miettii, niin onneksi me lähdettiin tekemään sellaisella periaatteella, että tilat ei saa rajoittaa toimintaa. Toiminnan pitää pystyä kehittymään myös jatkossa. Että totta kai silloin, kun tehdään jotain konseptia, niin silloin ollaan siinä tilanteessa ja silloin on ne tietyt ainekset ja tietyt ihmiset ja tietyt tavoitteet, mutta semmoisena ylätavoitteena meillä on koko ajan ollut se, että yritetään tehdä mahdollisimman muuntojoustavat tilat, ei pelkästään niin, että kalusteet liikkuu sitäkin, ei pelkästään niin, että seinät siirtyy sitäkin, mutta myös niin, että sitä olisi todella mietitty niin kuin sen rakennuksen kokonaisuuden näkökulmasta, että siellä voi olla eri käyttäjäryhmiä ja sitten totta kai se tuo aina mukanaan näitä, että no mitä sitten se turvallisuus ja miten kulunvalvonta ja miten kun käytetään tiloja enemmän, varusteita enemmän, sitten ne kuluu ja sitten joku käyttää meidän tavaroita ja sieltä tulee ihan semmoisia niin kuin sieltä ylhäältä strategisista kysymyksistä valuu sinne hyvin käytännön tasolle ja näitä kaikkia me yhdessä sitten on yritetty ratkoa. Eli kun puhumme käyttäjien, loppukäyttäjien kanssa, niin murheet turvallisuudesta ja terveellisyydestä on ihan toisenlaisia kuin sit, jos me puhutaan jossain toisessa foorumissa. Tämän te varmaan kaikki tiedätte sieltä omista työskentelyympäristöistänne. Et miten ja liikkuva koulu, OPSista ei pitänyt vielä mennä tonne, liikkuva koulu, se taitaa olla jokainen Kuopion koulu tänä päivänä liikkuva koulu. Et se on niinku oikeastaan sen ihan perustavoite ja tarkoittaa just sitä, että siellä niin kuin ennätysmäärä
liikuntatuntien lisäksi on liikettä ja liikuntaa. Ja tosiaan korostan tässä ratkaisussa meillä oli mahdollisuus sijoittaa lähiliikunta-alue, koulun välituntipihat ja lähiliikunta-alue muodostaa yhden yhteisen kokonaisuuden. Tässä en nyt näy tätä niin kuin näitä korkoja niinkään, mutta tämä koulu sijaitsee nyt kallion päällä. Ja tarkoittaa sitä, että se on tietysti asettanut arkkitehdille, pääsuunnittelijalle aikamoisen pähkinän, kun pienelle alueelle pitää pursottaa iso määrä rakennusmassaa ja sitten vielä saada kaikki käyttäjien tahdot ja toiveet ja tavoitteet siihen mut hyvin menee. Ja täällä ylhäällä kuitenkin on sitten vielä, kun täällä on esiopetus, on tuossa tässä päässä rakennusta, niin siellä on sitten vielä semmoinen vähän pienemmille suunnattu piha. Mutta itse asiassa tämä käyttäjäryhmähän on just se kaikkein onnekkain, koska niillä on kaikista eniten päivässä aikaa hyödyntää tätä kaikkea muuta, että koululaiset sitten liikkuu tuolta kautta. Mut mennään seuraavaan diaan. Täällä avoin oppimaisema, niin miten se voi olla saman aikaan turvallinen ympäristö, jos on terveelliset olosuhteet. Tämä jo sana avoin, niin siitä ollaan vähitellen pääsemässä yli, että opetussuunnitelma uudistus on nyt, niin sitä on niin kauan puhuttu ja sieltä niin hyviä esimerkkejä on jo toteutuneista kohteista ympäri Suomea. Oulu varsinkin on oikein niin kuin etupäässä tehnyt tosi hyviä malleja Kokkolassa. Niitä on ympäri Suomea Hämeenlinnassa, joita sitten me muut ollaan käyty katsomassa ja niin kuin sitä kokemuksellisuutta kuulemassa, että mitä se on. Eli toi avoin, jos se jossain vaiheessa vielä muutama vuosi sitten, silloin kun me aloitettiin tämä, niin herätti kauhua kaikissa. Niin huoltajissa kuin opettajissa, pedagogeissa, no lapsissa ei varmaankaan, mutta siis kaikissa muissa. Niin nyt tänä päivänä siitä on niin kuin selvästi hypätty yli, että se ei ole enää niin. Mutta se, jossa se herättää ehkä vielä kauhua jossain määrin, on mun mielestä niin kuin turvallisuusasioista vastaavat sen enempää nimeämättä niin kuin tarkemmin. Mutta että tästäkin me on pidetty sitten turvallisuusasiantuntijoiden kanssa kokouksia ja nyt hekin ovat vähemmän kauhuissaan tästä, että se voi olla niin kuin samanaikaisesti myös niin kuin turvallinen ja terveellinen ympäristö, vaikkakin on fyysisesti avoin. Ja sillähän ei tarkoiteta vain niin kuin fyysisesti avointa, vaan myös niin kuin avointa toimimista, että se on myös siellä psyykkisellä tai sosiaalisella tasolla avoin. Ja lähtökohtaisesti, jos puhutaan taas muutama sana koulun näkökulmasta, niin, ja sieltä opetussuunnitelman tavoitteista ihan vähän niin kuin tätä uutta oppimiskäsitystä on avannut tähän. Siis sehän on valtavan paksu pumaska, että tuossa on vain muutama asia, mutta ehkä liittyy eniten tuohon tilasuunnittelun näkökulmaan. Niin mun mielestä noita asioita voi ihan tässä tämän päivän aiheessakin, että samalla laillahan me on puhuttu aktiivisista toimijoista, yhteisöllisyydestä, ihmisten mukaan ottamisesta, että ihan sitä pystyy soveltamaan näihin kaikkiin muihinkin tavoitteisiin kuin vaan perusopetuksen oppilaiden tilatavoitteisiin, ongelmanratkaisijoita tehdään yhdessä muiden kanssa ja myös pitää osata tehdä vähän itsenäisestikin. Vuorovaikutusta halutaan korostaa, sitä on oppilaiden välillä, opettajien, muiden aikuisten, koko yhteisön. Ja tästä me päästäisiin oikeastaan tähän yhteisöön, että ei se ole ainoastaan, niin kuin jos nyt aikuisten maailmaa ajatellaan, niin pelkästään opettajat, vaan siellähän on ihan valtavan iso yhteisö, josta oppilashuollon joku mainitsi jossain puheenvuorossa, aikaisemmassa puheenvuorossa, niin että tosiaan siellä koko yhteisö toimii tämän yhteisen tavoitteen eteen, että saataisiin näistä pienistä lapsista isoihin niin kasvatettua ja saataisiin hienoja kansalaisia. Ja yhdessä tekemistä, ajattelemista, suunnittelua, tutkimista, prosessien monipuolista arvioimista, niin mun mielestä toi on aika yleispätevää. Tuonne, miksi mä oon kirjoittanut, no oikeastaan käydäpä tätä. Tässä on siis ensimmäinen kerros, ei lähetä tarkasti nyt, tämä on vaan täällä taustalla tällaisena pohjana, mutta kertoo siitä, että me on nyt näitä avoimia oppimisympäristöjä tänne luotu. Tämä on kaksi vuotta vanha leiska ja meidät on haastettu, Kuopion kaupungin toimijat on haastettu tässä, että me tätä oltiin suunniteltu paljon omana hankkeena ja sitten toteutusmuodoksi valikoitui elinkaarihanke ja siinä sitten suunnittelun aikana meistä on tullut rohkeampia
Kuopiossa ja meiltä on poistettu paljon seiniä, että jos me lähdettiin seinällisestä vaihtoehdosta kohti tällaista vaihtoehtoa, jossa oli vähän kaikkea, niin nyt nämä seinät on täältä kokonaan purettu ja yhdessä tällaisessa kokonaisuudessa pystyy toimimaan noin 200 lasta kerralla, mutta harvoinhan sellaista tilannetta on, että kaikki 200 on just tuossa. Ja samantyyppisiä kerroksia meillä on kaksi päällekkäin. Mutta sitten se oikeastaan, mikä tämän päivän teitä varmaan kiinnostaa enemmän, että no mitäs ne muut tilat, niin meillä ajatuksena on se, että nämä oppimisympäristöt, siis varsinaiset nämä avoimet, jotka on perusopetuksen tiloja, niin ne on aika rajatusti täältä iltakäytössä, paitsi ehkä ohjatussa toiminnassa, mutta ei niin, että ne on kaikille avoimia, johtuu ihan näistä niin kuin materiaalia, tämä on sukaton koulu ja just niistä turvallisuuteen ja terveellisyyteen liittyvistä päämääristä, niin niiden niin kuin hallinta on vaikeampaa, että jos me avataan ne kaikki, että sitten sieltä tulee siivoukseen ja muuhun liittyviä asioita, mutta sen sijaan me on mietitty tätä, oliko Mikko, kun puhui julkisesta, puolijulkisesta ja yksityisestä vyöhykkeestä, niin tätä ajattelua me on niin kuin täällä tosi tarkasti mietitty, että siinä on pääsisäänkäynti ja täällä on siis kirjasto. Että heti jo ensimmäisenä tämä yhteys on niin kuin semmoinen yhteinen julkinen tila, joka on myös päiväaikaan kuntalaisten käytössä, eli asukkaiden käytössä. Koulu pääsee sisäkautta kirjastoon. Sitten tänne jää tämmöinen välivyöhyke, johon me on haluttu pieni keittiö. Tämmöinen yhteinen keittiöajatus on, vaikkei siellä ruokaa voi valmistaa. Mutta siinä ajatuksena on just se, että me niin kuin koko ajan mietitty, peilattu näitä kaikkia monia tavoitteita, tilasuunnitteluun ja mietitty, että me ei haluta estää mitään. Että sitten toimijat, koska monesti se on niin, että kun on tosi abstrakti vaihe, niin hirveän helposti siinä vaiheessa käyttäjät monistaa niitä nähtyjä asioita. Mutta sitten vasta kun nähdään jotain konkreettisempaa, niin sitten siinä vaiheessa vasta alkaa tulla niitä uusia toiminnallisia niin kuin vielä enemmän, että niitä pystytään miettimään. Niin sitä me on tässä yritetty parhaamme mukaan ennakoida. Ja toki tätä kehittämistyötä on tehty paljon ennen. Toimintakulttuurin luominen on yksi ihan niin kuin ensimmäinen tehtävä. Et sitä voi tehdä koko ajan ja osallistamista voi tehdä koko ajan. Et jos ajattelisi sitä taas sieltä rakennussuunnittelun näkökulmasta, niin ihannetilanteessa olisi se, että niitä työpajoja ja toiminnallista suunnittelua, tavoitteita, sitä tehtäisiin koko ajan. Et sitä olisi jo. Et sit tähän kun mennään, se on niin konkreettista, että sitten täytyy jo niinku todella tarkkaan miettiä osallistavien työpajojen tavoitteita. Että sitten se ei enää voi olla niinku semmoista hirveän yleismalkaista, vaan sen täytyy olla aika tarkkaa, kun aletaan miettiä, että mitä siellä pitää olla. No tästä siis päästiin nyt tästä pikkukeittiöstä näin pitkälle. Eli ajatuksena on siis tämä yhdistelmä. Ja oikeastaan tämä pääruokala on myös päiväaikaan käytössä mahdollisuuksien mukaan. Siellä on meidän ruokapalvelun tuottajan valtakunta, eli ylijäämä hävikki ruokaa voidaan, yksi tähän myydään pieneen hintaan, niin voidaan tässä, kuntalaiset voi tulla syömään tänne päivän aikanakin, käydä kirjastossa sauvakävelyllä ja niin edelleen, että sellaista myös päällekkäistä toimintaa, että ei se ole niin kauhean tarkasti rajattu, että 7:00 johonkin on jonkun vuoro ja sitten seuraavaksi jonkun toisen vuoro, vaan että kyllä tämä voi mennä vähän päällekkäänkin. Usein kun kysytään, että minkälainen konsepti te olette kuullut, varmaan teilläkin monesti on vauvasta vaariin, yhteinen olohuone, tällaisia yleisiä toiveita, niin nämä on just niitä, että vauvasta vaariin ja yhteinen olohuone ajatuksia. Ja sitten tosissaan tämä ruokala on suunniteltu niin, tässä on ollut meidän käyttäjillä esikuvana Espoon Saunalahden koulu, en tiedä, oletteko siellä jossain tilanteessa käyneet, mutta niin kuin semmoinen ruokasalin näyttämön ja sitten tuon musiikkiluokan yhdistelmä, eli tässä voi iltaisinkin sitten järjestää vaikka mitä kulttuuritapahtumia, tilaisuuksia, kokouksia. Tämä on ajateltu, että alueen yhdistykset ja järjestöt ja niin edelleen pystyy täällä kokoontumaan. Ja sitten täällä on varhaiskasvatuksen osuus. Ja tietysti tässä voisi puhua pitkään nyt, jos me oltaisiin opetusalan seminaarissa, me varmaan keskityttäisiin tähän, mutta kun ei olla, niin mä hyppään tästä eteenpäin. Ja jos tässä olisitte muuten halunnut kysyä noista jotain, jostain voi kysyä tässä välilläkin. Joo, siihen mä voisin. Joo. VSOP. Joo, hyvä kun kysyit. Mä nimittäin olin itse hyppäämässä. Mä laitoin sen mulle muistilapuksi, mutta kun asia on niin paljon, niin hyppäsin. Eli se on vuosiluokkiin sitomaton esi- ja alkuopetus. Ja hyvä kun kysyit, koska
koska tässä meillä on sitä jo etukäteen, tai vähän niin kuin ennakoitu, että nythän se on semmoinen melkein jo edellytys kaikissa hankkeissa, että mietitään, että miten esiopetus ja alkuopetus, varsinkin ykköset ja ykköskakkoset, että miten sitä opetusta voi sillä tavalla järjestää, että se ei ole ihan niin tiukasti, että viisi niin se tarkoittaa sitä. Ja tämä tilana vaan, että me on sijoitettu ne tänne yhteen, niin se on helpompi suunnitella. Niin, semmoinen kommentti vaan, että toi on hieno toi kirjastosossa koulun yhteydessä, ja sellaisia varmaan onkin Suomesta muuallakin paljon. Haakassakin on semmoinen. Mutta semmoinen niin kuin ajatus, että onko jossakin Suomessa tai suunnitteilla, että yhdistettäisiin vanhainkoti, koulu ja kirjasto samaan rakennukseen? No, sitä en osaa sanoa, onko suunnitteilla, mutta sen osaan sanoa, että sitä on monesti toivottu. Ja sitä kysytään hirveän usein. Ja meillä, kun tässä palvelualukokonaisuudessa ratkotaan sekä kasvun ja oppimisen että hyvinvoinnin edistämisen, niin palvelujärjestämisen tarpeita kuin tiloja, niin tätä asiaa me on mietitty. Ja meillä on nyt yksi, joka ei kylläkään liity koulurakennukseen, vaan meillä on yksi tämmöinen palvelukeskus, jossa toimii niin kuin tehdään vanhustyötä, ja me ehkä joudutaan vähän siitä ottamaan tilaa päiväkodille, niin me ajattelin, että me kokeillaan. Että kun usein puhutaan siitä, että pienet lapset ja vanhukset ja näin, mutta se ei ole ihan nyt vastaus sun kysymykseen, mutta sitä varmaan jossain päin, ehkä joku muu tietää tästä, että pohdin, onko semmoista tulossa, mutta kysyntää on, tai ainakin ajatuksia siitä yhdistelmästä on. Ja just nimenomaan ehkä pienten lasten ja vanhusten yhdistäminen. Palvelutalot voisi olla sellaisia. Sen verran vielä, tuosta kuuluu. Tuosta kirjastosta, että se on myös niin kuin tarkoitettu tämmöiseksi niin itsepalvelukirjastoksi. Eli myös siinä niin kuin tämmöinen uudenlainen ajattelu, että se olisi mahdollisimman pitkään auki, avoinna ihmisille, ja silloin se ei vaadi aina sitä resurssia. Toki siellä on työntekijä ja työntekijät, mutta että se on myös sitten muulloinkin auki, kun siellä on työntekijä. Eli tässä hankkeessa, että näissä rakennushankkeissa, kun on niin monia vaihtoehtoja, koko ajan tulee uutta, asiat kehittyvät, nämä ajallisesti hyvin pitkiä. Tämä on alkanut vuonna 2012, nyt ollaan 2017, niin tässä on pystytty niin kuin juuri tämä asia matkan varrella ratkaisemaan. Me on saatu tänne matkan varrella paljon, mutta sitten me otetaan täältä aina mukaan, ja nyt kun me tehdään tarveselvityksiä, hankesuunnittelua ja toteutusta seuraaviin kohteisiin, niin sitten me otetaan aina näitä mukaan, että kun kaikkea ei voi saada yhteen eikä ehdi ratkaista, niin tässä on tosi paljon niin kuin jatkoa ajatellen. Ja olisikohan tästä kerroksesta, siis toi oli tärkeä tuon kirjaston ja sitten tämä yhteys juurikin näitä hyvinvointia edistäviä palveluita varten. Ja seuraavassa kerroksessa, niin tänne sijoittuu, mä nostan täältä tuon Arthouse-käsitteen, jossa siis täällä on käsityön ja kuvaamataidon ja luonnontiedeaineiden, mutta lähinnä toi käsityötilat. Ja kun tämä on alakoulu, siis sitä mä en muistanut mainitakaan, että tämä on kolmisarjainen alakoulu, eli täältä puuttuu kaikki yläkoulun niin kuin kotitalous, joka sopisi tähän tämmöiseen yhteiseen keittiöön, ja sen tyyppiset aineopetustilat. Niin tässä sitten on ajateltu, että tämä Arthouse, niin on tämmöinen galleriatila, ja nämä on aika avoimesti suunniteltu, että niitä voidaan käyttää myös kansalaisopistoja, ja sitten yhdistykset ja kerhot voivat käyttää, että nämä on iltakäyttöön soveltuvia myös. Ja jos ihan nopeasti sanon näistä niin kuin terveellisiin ja turvallisiin tiloihin liittyen, niin täällä tosiaan me on paljon avattu seiniä. Tämä vaatii ääniympäristöltä, että sehän on yksi asia sitten, että aina kun avataan, niin sitten seuraavaksi huolenaiheeksi tulee, että onko siellä hirveän niin kuin akustiikka, ja että se vaatii tietysti semmoista työtä paljon. Turvallisuuteen liittyviä kysymyksiä tulee, kaikki pakoreitit ja niin edelleen, mutta että kuitenkin, jos miettii niin kuin arkea koulussa, niin kuin suurempi uhka sisäilmalle tai sille, että joku hyökkää tänne, niin voi olla ihan niin kuin siellä arjen, että vaikka kengättömässä koulussa, niin kuin semmoinen arkinen uhka, että mihin ne kengät viedään ja missä ne on, ettei ne ole niin kuin pitkin lattioita ja siellä
seuraavaksi tulee pelastuslaitos sanomaan, tai sitten niistä tulee likaa, ja sitten siitä tulee hajua. Ja sitten, että siellä, niin kuin turvallisuuteenkin on niin monta eri näkökulmaa, ja siivousta tai puhtaana pito on yksi itse asiassa tosi tärkeä, joka näissä keskusteluissa niin kuin jää aina vähän vähemmälle huomiolle, mutta että se on myös todella tärkeä näkökulma ja ottaa mukaan suunnitteluun silloin, kun suunnittelette mitä tahansa toimitiloja, niin myös se näkökulma. Siellä joku teistä sanoi niistä liikkuvista kalusteista, tai että nämä tilat mahdollistaa myös päivän aikana liikkumisen, niin se on niin kuin nyt aika lailla tätä päivää, että ei ole enää pulpetteja eikä välttämättä hirveästi pöytiä tuolejakaan, vaan että tilat kalustetaan kaikenlaisilla muilla kalusteilla ja per oppilas ei ole niin kuin pöytä ja tuoli plus jotain, vaan että siellä on laskettu tässä esimerkissä, että 200 oppilaalle löytyy joku paikka, mutta se ei välttämättä ole pöytä ja tuoli, koska samanaikaisesti yksi ihminen ei istu pöydällä ja tuolilla ja katsomossa tai rahilla. Ja sitten siitä tietysti puhtaana pito on hirveän kiinnostunut, että miten tulee enemmän imuroimista ja tulee enemmän kaikkea ja puhtaanapidon kysymyksiä, mutta niitä täytyy vain juurikin tässä yhteissuunnittelussa ja yhteiskehittämisessä ratkaista, että miten ne tehdään. Tässä kyseisessä rakennuksessa meillä on sitten henkilökunnan tilat ja oppilashuollon tilat täällä. Ja oikeastaan tuo henkilökunnan, jos miettii näitä tavoitteita, niin tätäkin voi aivan hyvin soveltaa tämän päivän teemoihin. Että kyllä ne niin kuin tulee täältä nämä yhteistyön ja työyhteisön asiat aika lailla esille. No sitten toiminnallisuuteen ja liikuntaan edistävä, niin liikuntasalihan on perinteisesti sellainen paikka ja tila, jossa järjestetään monipuolista liikuntaa, mutta ei se pelkästään ole liikuntasaliasia. Tässä kyseisessä kohteessa niin meillä on telinevoimistelu on sellainen teema, joka on tietysti aiheuttanut jossain määrin harmaita hiuksia rakennussuunnittelulle, kun ollaan kallion päällä ja pitäisi saada sinne tosi paljon korkeutta. Ja sitten kun on kaksikerroksinen rakennus, niin yläkerrassa pitää vähän kohottaa joitain osia, mutta toisaalta sitten me keksittiin, että laitetaan sinne esiopetus, jolle on ihan kivakin, että sinne voi tulla vähän porrastettua tilaa, ne voi hyödyntää sitä sitten omassa toiminnassaan ja alakertaan saatiin monttu, joka taas sitten tarvitaan, kun tehdään telinevoimistelun asioita. Ja jotta me voitaisiin hyödyntää tätä kuntalaisille enemmänkin, ettei se olisi vain tämän koulun yksinomaisuutta, niin sitten tuolla paikalliset seurat järjestää, että se on ihan telinevoimistelun harjoittelupaikka. Ja kun siellä on hienot varusteet, niin sitten tietysti iltakäytössä sitä voi käyttää muutkin. Ja sitä me pohditaan parhaillaan, että miten me saataisiin sille mahdollisimman suuri käyttöaste ja saataisiin mukaan sinne myös muita oppilaita ja kuntalaisia. Eli liikkuva koulu käsitteen alla mennään. Ennen kaikkea näkisin, että kun ympäristöjä suunnitellaan, niin sellainen niin kuin innostuksen herättäminen niin on yksi tosi iso asia. Että osallistamisen itsessään jo luo hyvinvointia, kun pääsee osallistumaan oman ympäristönsä suunnitteluun, mutta että se on sitten vielä taitolaji, että saa ne ihmiset oikein todella innostumaan niin kuin siitä suunnittelusta ja kun ollaan työpajoissa, niin että saada vielä sellaisia niin kuin innostavia puitteita aikaiseksi. Tässä on vielä muutama, ihan nämä on tosiaan pari vuotta sitten otettuja havainnekuvia, eli isona tekijänä täällä on tosiaan tämä koko ympäristö, luonto, liikunta ja kuntalaisia palvelee ilta-aikaan hyvin, että sitä me mietitään aika lailla, että miten perheet alueella ja myös muilta alueilta voivat hyödyntää näitä ulkoalueita. Että jos pienemmät lapset, niille löytyy täältä ehkä enemmän näitä välineitä ja samanaikaisesti perheen isommat lapset tai vanhemmat, niin voi vaikka pelata siellä. Tässä kohteessa ei ole tenniskenttää, mutta tuossa seuraavassa kohteessa on kesäaikaa, niin ne on sellaisia, mitä
Kuopion käyttäjät ja kuntalaiset, ja silloin kun me osallistetaan kuntalaiset mukaan, niin mitä he toivovat. Tässä oli siitä salista, just, joka voi olla hyvin monikäyttöinen kulttuurin tekemiseen, hyvinvointipalveluiden toteutukseen. Näytän vielä tässä tämän Karttulan maaseudulla olevan koulun yhtenäiskoulu, jossa on päiväkoti, niin tässä erityisesti niin asukkaat ovat olleet mukana tämän toki rakennuksenkin suunnittelussa tai lähinnä konseptoinnissa. Tänne tulee myös kirjasto tuonne päähän rakennusta, mutta tämä ulkoalue, kun tämä on viheralueella, niin tämä on ollut erityisesti sellainen niin kuin suuri kiinnostuksen kohde. Sitten tänne tulee kuntosali vielä tänne päähän rakennusta, että nämäkin menee niin kuin limittäin päivän aikana, että tarkoitus ei tosiaan ole jaotella, että niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin, että vaan jotkut on tiettyyn aikaan ja toiset tulee myöhemmin. Katsotaan, että meillä alkaa olla aika lopuillaan, niin kelataan tästä nämä samantyyppisiä ajatuksia ruokasalin kohdalla, liikuntasali, ruokasali, näyttämöyhdistelmä ja sitten tätä olemista ja hengailua ja sen turvalliseksi, terveelliseksi ympäristöksi saattamista, niin pohdimme ja niin kuin sanottu, niin jatkuvalla oppimisen periaatteella, että kaikkea mitä näissä hankkeissa emme ole pystyneet tai valinneet toteutettavaksi, niin me tehdään ne sitten seuraavalla kerralla ja prosesseja kehitetään kaiken aikaa ja näitä osallistamisen muotoja kehitetään kaiken aikaa ja mahdollisimman monipuolisiksi. Ja, voidaan ottaa muutama kommenttikysymys. Siellä oli hyvä vihreä pallukka sinne. Asta Engström Pukkilan kunnasta Itä-Uusimaalta. Tämä esitys oli todella kiehtova, mielenkiintoinen, ja Nella kyselit vähän esimerkkejä, että onko jossain jotain samankaltaista toteutettu. Ja meillä siellä Pukkilassa on semmoinen hyvinvointikeskus Onni. Se ei ole lähtenyt koulun ja päivähoidon tarpeista, vaan siitä tarpeesta 10 vuotta sitten se valmistui, että tarvittiin vanhuksille uusi asumispalvelu, tai vanhainkoti silloin vielä käytettiin sitä sanaa, ja meidän sosiaali- ja terveyspalvelut tarvitsivat uuden tilan. Ja nämä nyt sitten konseptoitiin tämmöiseksi kokonaisuudeksi, että niiden kytkyyn, kun kaikki nämä vanhainkoti tai nykyisinhän ne ovat tehostettua asumispalvelua ja sosiaali- ja terveyspuolen vastaanottopalvelut tulivat saman katon alle. Siihen kylkeen rakennettiin monitoimikeskus, jota käyttää kaikenikäiset kuntalaiset aivan tuolta lapsiperheistä sitten senioreihin. Siellä toimii järjestöt, siellä toimii kunnan liikuntapalvelut, musiikkiopisto, kansalaisopisto, ja sielläkin on hahmoteltu tätä tilakysymystä hyvin pitkälle samalla lailla kuin teillä. Se toimii kokonaisuutena hyvin, ja todellakin 10 vuotta ollaan sitä taloa käytetty, niin nyt meillä olisi niin kuin semmoinen suuri toive, että me saataisiin kirjastopalvelut siihen samaan kytkyyn. Se olisi aivan mielettömän hieno asia, koska tämä hyvinvointikeskus on esteettömästi suunniteltu, ja sitten se on hyvin esteettisestikin ajateltu ja tilat on muunneltavia, eli ne palvelee erilaisia tiloja. Ja tämä on loistava konsepti, jota on käyty paljon katsomassa myös Kuopion Nilsiästä aikoina. Niin muistan, olen kyllä ollut itsekin mukana. Kyllä. Mä katsoin, että se oli tutun näköinen. Kyllä vaan, joo. Se on hieno paikka ja kävimme just sitä Nilsiän, nimenomaan. Silloin suunnittelimme sitä konseptia siinä yhteydessä. Kyllä. Ihastelemassa teidän kyllä. Juuri valmistunutta. Kyllä, ja se on nyt testissä ollut 10 vuotta, ja se toimii mainion lailla, ja se on myöskin murtanut tämmöisiä sektorirajoja niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen kunnan palvelujen välillä, taikka sitten, jos puhutaan yhdistyksistä ja muista toimijoista. Et kyllä tämmöistä varmasti viritellään paljon niin kuin eri puolilla Suomeen, on vähän erilaisia palveluja sinne kytkyyn tuodaan. Meillä on lähellä siinä mäen takana päiväkoti, siihen väliin on rakennettu tämmöinen ulkoilukuntoilupuisto, jota käyttää myöskin nämä talon asukkaat, mä puhun näistä vanhuksista, että myös päiväkodin lapset, että niitä yhdistäviä semmoisia polkuja ja väyliä voidaan sitten rakentaa jälkikäteenkin. Mutta semmoisina case-esimerkkinä, jos tämä on, niin halusin tuoda sen esille. Tervetuloa, kattokaa. Otetaan vielä Sarilta sieltä.
Joo, kiitoksia. Kaupunkisuunnittelun mittakaavassa kovasti pohdituttaa se, että kun digitaalisuus koko ajan lisääntyy, että mitä se nyt lähitulevaisuudessa oikeastaan tarkoittaakaan, ja varmaan sama ilmiö niin kuin on koulumaailmassa jotenkin kasvussa tai muutoksessa, niin minkälaisia keskusteluja tähän liittyen teillä käytiin? Ja, no, jos mä vastaan tuohon kysymykseen, niin jo digitalisaatio on niin kuin iso asia. Sehän ei ole opettajille kaikkein mieluisin asia. Et se on tullut oikeastaan, niin kuin saatiin... Joo, riippuu opettajasta. Ja sitä oikeastaan saatiin eteenpäin, kun tuli tämä pakolliset ylioppilaskirjoitukset, että se niin kuin käynnistä. Tämä on nyt pakko niin kuin tarttua ja oikeasti miettiä sitä. Mutta se on iso kysymys, ja nyt me ollaan tehty koulutuspoliittinen ohjelma, joka on vielä hyväksymisprosessissa, mutta siellä se on nostettu yhdeksi niin kuin tärkeäksi muutostekijäksi. Ja tavallaan se ajatus siitä, että pois siinäkin niin kuin pelkästä välineellisyydestä, vaan niin kuin, että mitä se on oikeasti siinä arjessa ja opetustyön arjessa. Ja sehän myös vaikuttaa sitten, että se pitää ottaa jo suunnittelussa huomioon. Tähän, me koko ajan niin kuin huomattu, että ai niin, tämäkin asiahan pitää olla jo siellä, kun lähdetään suunnittelemaan. Eli minkälaiset rakenteet tukee sitä, että niin kuin ne signaalit siellä kulkee, koska me ollaan totuttu rakentamaan paksuja seiniä ja sitten eipä se toimikaan sitten ne yhteydet. Että kaikkia tämmöistä joudutaan ottaa huomioon. Ja tässä on niin kuin hyvä just ajatella sitä, että mehän ei haluta enää puhua opettajien huoneista, vaan se on justiin työyhteisön huone, mikä sitten onkaan, ja jonka toivotaan olevan myös asukkaiden käytössä sitten, koska nämä on yleensä viihtyvisiä tiloja. Ja siinä on se psykologinen tekijä, että kun koulut jo tänä päivänä on monialaisia yhteisöjä, eli tosiaan siellä toimii sote-työntekijöitä, siellä toimii meidän koulukuraattorit, psykologit, siellä on liikunnanohjaajat, siellä on järjestöjen toimijoita ja muita, että kaikki tuntisi, että se on yhteinen paikka, jossa sitten voi kokoontua ja asiantuntijat keskustella ja rakentaa sitä yhdessä tekemisen kulttuuria. Eli tämä on myös tämmöinen niin kuin kulttuurin tekeminen. Ja tuossa vielä oli näissä vanhoissa kouluissa, jotka ei ole vielä edes valmiita, niin siellä on vielä tämä ruokasali. Ja sitähän me niin kuin myös, niin, että miten se niin kuin ruokailun vaatima tila, että miten se olisi myös niin kuin paremmin käytössä opetuksen aikana, osa sitä, kiinteämpi osa sitä oppimisympäristöä. Mutta tässä niin kuin koko ajan tulee niin kuin uutta kehitettävää, ja tässä me ollaan lähdetty siitä, että meilläkin on näitä rakennuskohteita aika paljon ja peruskorjauskohteita, että otetaan aina sitä mukaan, kun uusia ideoita tulee, niin sitten käyttöön. Ja myös sitten katsotaan, että miten niitä vanhoja kohteita pystytään, miten siellä pystytään sitten toteuttamaan uusia ideoita ja ajatuksia. Toiminnan ja tilojen kehittämistä yhtä aikaa, kaiken aikaa. Et siinä sitä on. Hyvä, mutta meillä on vielä yksi puheenvuoro. Annetaan vielä Tanjalle aplodit. Kiitos. Kiitos. Hyvää kevättä.